Peterilän Samuli tässä. Päivää. Saattaneet tunnistaa meikäläisen bändeistä nimeltään Reversion sekä mun omaperäisesti nimetystä soul-projektista SF-bändistä. Ja mä tulin tänne toivottamaan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tsekkaamaan meikäläisen kitaraklinikkaa lauantaina 8 aamulla 23.11. Vantaan portin F-musiikkiin. Siellä siis Rockway pitää avoimia oviaan perjantain 22. päivä sekä tämän kyseisen lauantain ajan. Ja paikan päällä on paljon hienoja artisteja klinikoimassa sekä keikkailemassa. Myöskin koko happeningi livestriimataan rockway.fi-sivustojen kautta. Ja tosiaan meikäläinen reippaana ja raikkaana potkaseita lauantain käyntiin. Ja aiheena on mikäs muukaan kuin prokehevi komppaus kitaralla. Joten tuuppa siis tsekkaamaan Kimuranttia matematiikka musiikkia heti aamuisesta.